Miksi työperäisen maahanmuuton rahoitus on tärkeää Suomen tulevaisuudelle ja talouskasvulle? Anna kun kerron. Työperäinen maahanmuutto on Suomelle ja palvelualoille elinehto meidän suomalaisten ikääntyessä. Tiesitkö muun muassa sitä, että vuodesta 2007 alkaen on EU- ja ETA-maiden ulkopuolisten työntekijöiden osuus yksityisissä palvelualan yrityksissä kolminkertaistunut, ja esimerkiksi viime vuosien työluvista 41% on kohdentunut yksityisiin palveluyrityksiin. Palvelualoille tullaan töihin muun muassa media-ammattilaisiksi, logistiikka- ja huolinta-alan asiantuntijoiksi sekä ammattivalmentajiksi. Vaikka nykyinen hallitus on sitoutunut työperäisen maahanmuuton oleskelulupien sujuvoittamiseen, niin ensi vuodesta alkaen maahanmuuton resurssileikkaukset sekä muun muassa Maahanmuuttoviraston uudet lakisääteiset tehtävät tulevat hidastamaan työperäisen maahanmuuton lupaprosesseja. Tämä ei ole Suomen etujen eikä myöskään hallitusohjelman tavoitteiden mukaista. Sujuvien oleskelulupaprosessien rinnalla me tarvitsemme myös Suomessa kipeästi kansainvälisten osaajien pitovoimaa. Kotimaisten kielten oppimismahdollisuudet osana kotoutumispalvelujen pakettia on tärkeä keino mahdollistaa kansainvälisille osaajille kuuluminen yhteiskuntaan ja tulevaisuuden rakentaminen Suomessa. Kotoutumisen resurssit varmistavat sen, että yrityksiin rekrytoidut kansainväliset osaajat haluavat myös rakentaa pysyvästi elämänsä Suomessa.